Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei niinku pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Tää on tää sun autos. Auttaiskohan siihen, jos mä otan niinku hitsaajan lasit päähän, että mä niinku varmaankaan näe yhtään mitään. Juhota toi mun ferkku lainaa, mut hei muisti sille pikkasen enemmän niinku sitä pollea kuin tossa sun rakkineessa. Oisit tarkkana sen kaasupolkimen kanssa, osaat sä automaatilla muuten ajaa. Not.
Katos päivä. No mitäpä laitetaan? Minun pitäisi tuo pupi aikaista ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa. Voi vittujen kevää! Haista vittu! No niin, tattista tämänkertaisesta. Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Onks tää osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän promunsa kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, mehän nyt vittu jo. Näytäpä vittu vai vielä vittu kerran tota saatana sormeen, niin vittu se on viimeinen kerta sitten. Siis mitä vittua oikeesti he? Tuu vittu tänne näyttää tota saatana sormees vittu, jos sulla on jotain vittu asiaa saatana muu. Tuuppa tänne näyttää tota vittu sormees, niin vittu mä syötän sen sulle. Vittuuks huidot siin saatana nyrkillä, vittu koot läsähtää sinne vittu. Ja tulee semmonen osuma, vittu sä oikeesti lähet sinne ja vittu mun leppakeeksi.
vittu, miten se tätä paskaa jo? Eihän toi on vittu mitään, kun mä haluan tuolla toi jokin paskaa. Sinä kuukautta, kun he pois lähtivät. Sinä kuukautta, kun he lähtivät.
Thank you.